No, en mä nyt oikein tiedä, että se on aina ollut silleen munkin mielestä, että aina jos pelaa hyvin, niin sit saa sitten pelaa seuraavankin pelin, että mun mielestä mentiin ihan peli kerrallaan siinä ja sitten että kyllä mä ainakin kiitän, että sai Pennolta paljon luottamusta ja mun mielestä ihan hyvin siinä kävi, että niin. No totta kai se aina auttaa itseluottamukseen, kun pystyy torjumaan kiekkoja paljon ja saa paljon voittoja alleen, että totta kai se antaa itseluottamusta ja se vie eteenpäin, että ei nyt tuossa mitään muutakaan huonoakaan voi keksiä, että mun mielestä tästä vaan ottaa noin hyvät asiat mukaan ja katsoa mitä voi parannettavaa, niin kyllä tästä ihan hyvä tulee. No, kyllä mä ainakin tykkään olla sanoa itteeni aika rauhalliseksi maalivahdiksi siellä maalilla, että ei paljon, niin kuin sanoin, että ei tulisi paljon niin paljon hätiköityä päätöksiä tai mitään muutakaan, että maalivahdin on tärkeä tehtävä on pysyä kiekko edessä ja näyttää isolta siellä maalissa ja mun mielestä se onnistuu silleen, että ei paljon itse liiku siellä ja antaa vähän niin kuin kiekon tulla niin sanotusti syliin.